Hei, olen Ari Degerstedt, Rakka-asunnot Oy myyntijohtaja. Tervetuloa. Tänään tutustumme Kirkkonummella rakenteilla olevaan 29 asunnon rivitaloyhtiöön. AS Oy Kirkkonummen Antpakka sijaitsee osoitteessa Antpakantie 3, Kirkkonummi. AS Oy Kirkkonummen Antpakka sijaitsee Kirkkonummen keskustassa palveluiden ja harrastusten välittömässä läheisyydessä. Kaikki yleisimmät palvelut, kuten koulut, kaupat ja ravintolat, löytyvät lyhyen kävelymatkan päästä. Pappilanmäen alue koostuu pääasiassa omakoti- ja rivitaloista. Alue on rauhallisuutensa ja palveluntarjonsa vuoksi erityisesti lapsiperheiden suosiossa. Kirkkonummen keskustaan on kävellen alle kilometri ja autolla matkan ajaa noin 3 minuutissa. Antpakasta ajaa noin 15 minuutissa Espoon kauppakeskus Lippulaivaan tai Iso-Omenaan. Lähin metro sijaitsee Kivenlahdessa. Kaikki Helsingin palvelut saavutat autolla noin 30 minuutissa ja junalla noin 40 minuutissa. Bussit Helsingin, Espoon ja Vantaan suuntaan lähtevät bussipysäkiltä, joka on Antpakasta noin 300 metrin päässä. Tässä kohteessa huomionarvoisia asioita ovat esimerkiksi tarkkaan suunnitellut ja toimivat pohjaratkaisut, tilan tuntua lisäävä normaalia korkeampi huonekorkeus sekä valoa tuovat isot ikkunat. Tämän lisäksi jokaisella asunnolla on asunnon levyinen terassi, parveke tai molemmat. Asunnoissa on myös varaus ilmalämpöpumpuille. Me Rakka-asunnolla pyrimme kestävään kehitykseen toteuttamalla taloudellista asumista. Antpakan kohteessakin asunnot toteutetaan A-energialuokkaan. Nämä puurakenteiset talot on varustettu ekologisella ja taloudellisella maalämmöllä. Lisäksi kaikilla autopaikoilla on sähköauton latausmahdollisuus. Varsinaisen asunnon lisäksi Antpakassa on myös paljon muuta huomionarvoista. C-talon alakerrassa on jokaiselle huoneistolle oma lämmin varastotila, yhteinen väestönsuoja ja lisäksi paljon säilytystilaa pyörille ja lastenvaunuille. Yhtiössä on myös erillinen piharakennus polkupyörien säilytykseen. Autoilijoita varten löytyy avopaikkoja, katettuja paikkoja ja jopa autotallipaikkoja. Antpakan asuntoihin pääset tutustumaan työmaa-esittelyissä. Esittelyajat löydät Etuovi- ja Oikotie-palveluista. Lisäksi olet enemmän kuin tervetullut toimistollemme tutustumaan meihin ja sisustusmateriaaleihimme.